En tiedä, onnistuuko tämä enää. Pienen pieni välitauko on tullut tässä. Ajattelin, että mä nyt näin vuoden päätteeksi vilautan mennyttä vuotta 2021. Tää on Moderm-kansi. Ja kalenteri, jota mä käytin, niin oli Mujin P6. Vertikaali layoutilla oleva valmis planneri. Tässä nyt oikeastaan mun taskuissa on sen kummempaa kuin washia ja stensileitä. Nämä on kaikki linkattu mun kuviin tuolla Instagramissa. Nämä on Beauty by Starletin stensileitä ja olikohan tää joku lili, mikäli olikaan. Niin. Tämmönen perinteinen washi-sivu. Sitten koko vuosi yhdellä sivulla tai aukeamalla tähän Montrakan lasten koulujuttuja. Aamu on tehnyt mulle huomenta rakas mamulikortin ja siellä on kärpänen. Tässä on siis lomat ja sitten mitä kokeita ja mitä arvosanoja ja muuta. Muita juttuja. Sitten mä oon koiran juoksut merkannut tänne myös. Sitten on kuukausi aukeamat. Tää alkaa joulukuusta 20. Näissä nyt ei sen kummemmin oo mitään ihmeellistä. Mulla on tapana niin kun tulevat tapahtumat merkata kuukausi aukeamaa ja sitten aina viikko kerrallaan siirtää niitä tonne viikko aukeamaan. Aina edellisen viikon sunnuntaina teen yleensä seuraavan viikon aukeaman ja sitten täältä katson, että mitä on tulossa seuraavalla viikolla. Ärsyttävää, että välillä kaikki painottuu tänne niin alkuviikkoon ja sitten tänne jää ihan tyhjää. Kaikki on aina päällekkäin samalle päivälle. Heinäkuu. Näihin mä en nyt ole sen kummemmin mitenkään panostanut. Syksy. Täytyy välillä kurkata, että se nauhoittaa. Ei näissä oikeastaan mitään ihmeellistä. Vasia ja tarroja ja stensileitä. Ja pääsääntöisesti mä käytän näitä mildlinereita. Näissä värijutuissa välillä sitten näitä Tombon kyniä. Mutta yleensä nämä mulla on mukana, että noi Tombot on vaan kotona, niitä mä en siirtele perässä. Sitten tää on tässä tämä kuukausi. Sitten nämä turhat kuukaudet täällä välissä, niin mä oon liimannut yhteen. Tämä on harmittaa, kun hän tuli ruttu. Mut siis mä oon liimannut tähän viimeisen viikkoa aukeamaan. Eikö niin? Viimeisen turhan tai ensimmäisen turhan viikkoa kun päälle mä oon liimannut vain Tomori Paperin. Sitten tää on See Amy Draw. Tommonen vuositarra. Sitten tästä alkaa niinku tammikuu 21. Nää on Josephine Bow Designin täpit. Täällä on ollut vähän niin kuin enemmän kaikkea. Sitten jotenkin musta tuntuu, että loppuvuotta kohti vaan harvenee merkkailut. Että ei ole niin paljon kaikkea yksityiskohtaisia merkintejä. Nämä on freebiet tuolta Kahvimonsterin Facebook-ryhmästä. Mä oon aina laittanut sitten, kun kuukausi vaihtuu, niin tänne väliin. Välillä enemmän tarraa, välillä vähemmän. Nämä on siis tosiaan kirkkaalla teipillä vaan tänne liimattu molemmin puoli. Tässä ei ole käytetty tarroja ollenkaan, eikä washeja, pelkkiä kyniä. Tässä meidän vauva syntyi. Pennivauva, karvavauva. Tai se ei syntynyt, vaan toki syntyi täällä. Mutta tässä oli yksi viikko. Silloin sama syntymäpäivä kuin meidän Noalla. Naisten päivänä syntyneet.
Mä en oo vuoteen tilannut tarroja oikeastaan ollenkaan. No en ollenkaan, yli vuoteen mä usko. En oo tilannut oikeastaan niinku yhtään mitään. Mä oon käyttänyt vanhoja varastoja pois. Eikä ne nyt vieläkään näytä loppuvaa. Tarkoitus olisi niinku jatkaa varastojen tyhjennystä eikä vieläkään tilailla lisää. Tää weekly tabi mä oon laittanut vaan tänne keskelle. Tässä mä yritin tämmöstä neutraalimpaa aukeamaa. Ei tuntunut ollenkaan omalta jutulta. Tässäkin on käytetty vaan kynää. Hääpäivä, Jemina, ikivanhoja tarroja. Kesällä oltiin vaan oikeastaan mökillä. Kun oli vielä etätyösuositus, niin pystyi tehdä mökiltä töitä. Sitten vähän tämmönen niinku, mitä nää on, to-do-listoja. Apuako on sanat hukassa. Siis to-do-lista vaan päiville oikeastaan, ei muuta. Mä en jotenkin ole lista-ihminen. Mä en näe mitään pointtia laittaa ylös, että pesee pyykit, kun mä pesen ne sitten, kun mä pesen. Ja sitten mä vaan ne kuivumaan, kun mä vaan ne kuivumaan. Ja viikkaankaan oppiin, kun siltä tuntuu. En mä siihen niinku listaa tarvi. Samaa jonkun astian pesukoneen tyhjennys. No se nyt on muutenkin lasten hommaa, mutta en jotenkin tommosia niinku arkisia päivittäisiä hommia. En näe tarpeelliseksi merkata mihinkään ylös. Toki jos jotain tiettyä pitää vaikka pestä jotain reissua varten, niin sitten mä ymmärrän, että se merkkaa ylös, että pesen ne ja ne, että ne ehtii kuivua, mutta muuten en. Itse mä oikeastaan käytän näitä tarroja vaan silleen, kun mä oon jo pessyt pyykit ja mä oon merkannut, no okei, tossa nyt tuli pestyä sitten. Elokuu. Mökkihommia lähinnä ja koiran kanssa touhuamista. Lapset palas kouluun. Itse palasin konttorille. Tässäkin oikeastaan käytetty vaan kynää plus sitten tähän vasia. Venetsialaiset. Syyskuu. Tää nää on ikivanhoja. Mä en edes muista enää, mistä mä oon. Mutta päätin käyttää ne nyt pois. Pelkkä kynä. Koitin värikoodata kaikille omat menot. Avannut pinkit ja nuolla on vihreät ja mulla ja Pennillä. Aina mulla keltaiset ja sitten yhteiset kautta Pennin menot on noita liiloja. Semmonen. Sitten vaihtuu lokakuu. Eniten mun väriin tällaiset pastellit. Tää ei niinku herätä mitään fiiliksiä, kun taas sit tää on sitä sama, kiva. Syysloma. Siis lasten syysloma, itse en ollut lomalla. Halloween oli vähän mä. Tässäkään ei oo käytetty tarroja sen kummemmin, vähän vasia. Sama täällä, pelkkää kynää. Ollaan jo marraskuussa. Täällä taas vähän koitettu värikoodata. Jokaiselle oma väri. Lapset sai uuden serkun. No sitten joulukuu. Kaikki kiva peruuttiin. Nääkin taitaa olla Josefineb hobo. Hobo.
Jouluviikko. Joluviikko. Ja sitten vuoden viimeinen viikko. Tähän päättyi viikko aukeamat. Jotenkin tämä vertikaali tuntui ihan omalta. Mutta en mä jaksaisi toista vuotta samassa kalenterissa. Sitten tänne jäi vielä muutama viikko, mitä mä en käytä. Sitten siirrytään muistiinpanoihin. Täällä ei hirveästi näitä muistiinpanosivuja edes ole täällä perällä, mutta toisaalta en mä niitä tarvikkaa. Tässä on vuoden kirjat. Olisiko näitä ollut joku 84? Niillä vai? Vähän alle 90. Loppu vähän kirjat kesken, joutu laittaa tänne alas omia. Mä oon tehnyt molemmat nämä pohjat, niin mä oon tehnyt tuolla tyttären iPadilla, Procreateilla ja siis Apple-kynällä sillä ohjelmalla piirtänyt ja sitten tulostanut Tomo eri Verpaperille ja liimannut ne tänne näin. Sitten vähän listasi, että mihin jouluna meni rahaa. Sitten mitä mä haluan siirtää ensi vuoden kalenteriin, tämän vuoden kalenteriin. Sitten on salasanat, koodattuna toki. Sitten kuukauden highlightit, en mä nyt voi sanoa välttämättä highlightit, välillä on ollut aika pashaa, mutta lähinnä nyt, että mitä on niin kuin kyseisellä kuukaudella tapahtunut. Nyt tänä vuonna viime vuonna en tehnyt sitä pikseliä, mitä mä oon tuohon Hobonichi Weeksiin tehnyt aikaisemmin vuosina, että fiilis joku väri per päivä, että mikä on ollut se pääfiilis, mutta nyt päätin, että en sido itteeni semmoisiin trackereihin, mitä pitää muistaa sitten tehdä koko ajan. Sitten lasten lukujärjestykset, pojan tuon lyijykynällä, kun sillä vaihtui jakso koko ajan, niin saa sitten kumittaa ja laittaa sen kyseisen. Sitten mildlinerit ja tombout. Tähän mä oon sitten laittanut, että mitä seuraavia värejä mä voisin haluta. Sitten mä oon laittanut näitä notes, mitä näitä papereita tänne itselle, että saa sitten nopeasti kirjoittaa ja laittaa johonkin tiettyyn väliin, jos tarvii. Koiran painon kehitystä. Nyt se on vähän niin kuin jämähtänyt ollut jo pitempään, muutaman kuukauden tässä noin 25 kilossa. Mies onkin harmitellut, että kun se jäi aika pieneksi, että se sanoisi tämä mäyräkoiraksi, vaikka siis hän on Labradorin noutaja. Siitä tuli tuommoinen persijalkainen kääpiö. Leikkasin pendloopin pois ja tein tämmöisen. Ja tämän aion nyt siirtää sitten tuonne ensi vuoden kalenteriin. Tämän vuoden kalenteriin. Mutta siltä näytti vuosi 2021. Ja nyt siis tätä vuotta aion elää tässä Hobonichi Weeksissä. Vielä kun ollaan linjoilla. Ja tässä ei ollutkaan nyt sitten tää taitaa olla mun ensimmäinen Moderm kanssa, mitä mä oon ostanut. Ja tässä ei oo noita backpocketteja, mihin mä saisin nämä. Ja ne täytyy nyt sitten varmaan olla täällä. Sinne täytyy ottaa pois sitten ja kirjoittaa, kun ne aika jöötit. Mä oon saanut Hannemarilta. Tää on Hobonichin tämmönen extra insert, jossa on myöskin Tomo Vive Paper. Ja löysin sen tuolta laatikosta, niin ajattelin, että nythän sen voi ottaa käyttöön. Tää mulla seuraa kalenterista toiseen. Täällä on mun puhelinnumero ja yhteystiedot, jos tää kalenteri häviää. Sitten on tää kalenterin mukana tuleva tasku, jonka paikkaa mä en ole vielä keksinyt, niin mä sen laittaisin. Sitten tänne laitetaan ainakin tuo. En tiedä, otanko noin. Ehkä mä voisin ottaa nämäkin mukaan tänne. Tämmösen mä nyt tein tästä kannesta. Tässä on tää vanha vinyylikansi. Oiskohan vuodelta 18. Milloin mä käytin ensimmäisen kerran viiksiä, niin mä oon liimannut tämän tarran ja sitten nää tähän päälle. Mut sit nää loput on liimattu piirtoheitin kalvolle ja sit se on laitettu tonne väliin. Nää ei tunnu tässä pinnassa, nää vaan tuntuu.
Ja nämä on eri väriset, koska mä oon yhdistänyt kaksi eri. Tää oli 2021 ja tää oli pelkkä kakkonen, niin mä yhdistin ne sitten näin. Sain vielä käytettyä nekin pois. Tää mä sain Kokkola-hupparin joululahjaksi, otin siitä sen täkin tänne. No sen kummemmin näitä nyt sitten vielä koristellut enempää. Tähän mä oon tilannut Josefine Bow Designilta tarrat. Mutta niissä nyt kestää, niin ne tulee. Sitten tässä on taas tarkoitus träkätä lasten kokeita ja lomia. Tänne mä nyt jo tämän kevään vapaapäivät merkkasin. Tai pyhäpäivät ja muut. Ja sitten myös koira juoksut tulee tänne. Sitten on edellinen kuukausi. En ole nyt sen kummemmin vielä koristellut. Näihin mä tilasin tarrat myös Josefine Bowlta. Täällä mä oon käyttänyt näitä sen vanhoja tarroja, nyt mä tilasin vähän erilaiset. Ajattelin laittaa samanlaiset jokaiselle kuukaudelle. Ja nyt, sitten tässä olisi nyt tarkoitus siirtää tämmöiseen Pen Only saa sutasta kalenterointiin, että ei tarvitse tehdä kivan näköisiä, että voi vaan niin kuin kirjoittaa menemään, eikä tarvitse miettiä sen kummemmin, että sopiiko värit yhteen ja muuta. Mä oon laittanut tänne kaikki syntymäpäivät ja muut tämmöiset jo valmiiksi. Ja tässä olisi nyt sitten ensimmäinen viikko. En mä nyt niin kuin ihan selvinnyt pelkällä kynällä, en koristele meiningillä, mutta zoomaillaanko vähän? Sulla on varmaan jo vähän aikaisemmin zoomata. Mutta tämmönen tästä nyt on tulossa. Nyt pitäisi sitten tehdä vielä ensi viikon leiska valmiiksi. Sitten tuonne muistiinpanoihin, niin mä tulostin tarrapaperille nämä kahvimonsterin freebie-tarrat tai kuukaudet. Näyttää aika pienet, mutta kyllä näistä nyt selvää saa. Enkä mä tiedä, että tää on vaan tämmönen, mä peitin sen japaninkielisen tekstin tästä. Eli lähinnä se ajatus ei nyt niinkään, että mä tarvisin näitä johonkin, onhan täällä nyt näitä muutenkin, näitä samoja näkymiä. En tiedä vielä mitä, kirjoitanko tähän ylös sivut ja muut vai en. Täällä meillä jo Hannemarin kanssa ensimmäinen velkakirja kirjattu. Sitten kirjoille mä oon varannut kaksi aukeamaa. Laskin, että oliko tässä 21 per sivu tulee, jos kirjoittaa tälleen niin joka toiselle riville. Ja silloin se tarkoittaa, että reilu 40 aukeamalle, mikä tarkoittaa, että menisi noin kaksi aukeamaa, jos samaa tahtia kerkee lukea. Ja lähinnä mä kuuntelen kirjoja, että harvemmin tulee luettua. Tästä puuttuu toisen kirjan aloitin nyt justiin. Sitten, minun voi skipata, siellä oli salasanat. Ne on tosi salakoodattu, mutta silti. Että vielä on paljon muistiinpanosivuja vapaan. Sitten mä laitoin tämmöisiä merkkipäiviä, ne on kyllä toki tuolla kalenterissa jo merkittynä, mutta sitten tästä voi nopeasti katsoa, kun siirtyy seuraavaan kalenteriin, että mitäs sinne merkitään. Tässä on nyt kummitytöt ja oma perheenjäsenet. Sitten tämä satalista, mikä on täällä Hobonitsissa. Tämä on siis tämä, minkä mä oon tähän tulostanut ja liimannut, niin tämä on Hobonitsi omilta sivuilta. Siellä on tämmöisiä Digital City, kö se nyt oli vai mikä, Download City, niin sieltä. Mä tuonne Planner Lovers Finland Facebook-ryhmään laitoinkin linkkiä niistä, että jos on joku muu hoksannut, mullekin oli ihan uutta vasta nyt näin, huomasin, että niillä on tommosia tulostettavia sivuja siellä eri kokoihin, A6, A5 ja sitten tämä viiksi kokoisia. Tähän ajattelin, että pitäisikö laittaa nämä tussisamplet tähän ylös. Ehkä. Mä näin Instagramissa joku oli tehnyt tähän näitä. Kun en mä nyt rupea mitään varmaan träkkäämään. Kirjat olisi voinut laittaa tähän, mutta näissä on niin vähän kirjoitustilaa, että sitten mulla olisi mennyt hermot, kun sitä nyt taas pipertää niin noihin kirjahyllyihin, mitä mä oon tehnyt. Tätä ruutupaperia pystyi tulostamaan myös sieltä Hobonitsin sivuilta. Liimasin näiden Japanin sivujen päälle. Sitten mä oon täällä liimannut niitä sivuja yhteen, mitä mä en tarvi. Sitten siellä oli tämmönen
maapallokartta, minkä tulostin tänne. Ja sitten tuohon osoitesivulle mä oon laittanut muutamia, joille joskus saattaa, jotka asuu muualle, saattaa joutua postittamaan jotakin. Laitoin niiden osoitteet ylös. Ja sitten tosiaan täältäkin on penluuppi leikattu irti. Niin koska se mun mielestä se pönkää näitä sivuja, mulla meni hermot, niin mä leikkasin ne pois. Ja samoin on leikannut ne kirjanmerkit täältä pois ja sitten tästä itse kalenteristakin pois, koska mä käytän näitä. Niin sitten nauhat on aina jossain eessä. Mutta siltä näyttää 22 ja siltä näytti vuosi 21. Ja nyt sitten vaan business as usual. Tavoitteena nyt olisi niin kuin unohtaa toi Instagram, että mä laitan kuvaa jos huvittaa, mutta en viikoittain välttämättä. Mutta semmoista täällä. Anne-Mari on kiireinen ja en tiedä mikä mut tekee kiireiseksi, mutta tuntuu, että aika ei riitä mihinkään. Nyt sitten keskitytään vaan pakollisiin asioihin. Ehkä se elämä tästä taas rauhoittuu. Koira vie aikaa ja lasten koulunkäynti ja harrastukset ja omat harrastukset ja työt ja miehen raskas työ ja sen aikatauluihin ei oikein voi luottaa, että se on aina parempi vaan suunnitella niin, että itse joutuu tekemään, niin tulee sitten tehtyä, kun ei voi tietää, että meneekö sillä töissä myöhään vai ei. Niin poispäin. Mutta tämmöstä tänne. Laittakaahan kuulumisia kommentteihin. Ootteko vielä hengissä? Palataan taas viimeistään 22 loppuvuodesta tai 23 alkuvuodesta, kun aika tehdä taas yhteenveto edellisestä vuodesta. Mutta palaillaan. Moi moi!